Missä mä... Näyks mä, että mä istusin missä? No normaalisti. No, mä istun itse tossa koko laitoksen ulkopuolella niinku maassa. Aijaa. Slaini. Hyvä, koska vihreät vähän. Mikä tää pyörä? Aina prikki hämmenä. A bloody pulp. Use wisely, suckers. Ukko on puoliksi maassa. Toi. Tänne tuli tänne tuli badass frontrunner tänne ylös. Aja. Hyppäs barrierin läpi. The next step, Lilith. Wainwright knows where the final key fragment is. We go for the vault. This time, if the Calypsos come, we'll be ready for them. Wainwright seemed pretty revved up. I can't blame him. Who wouldn't jump at the chance to take back what was stolen from them? Good luck, Vault Hunter. Don't worry, I got this ship on lockdown, baby. Ugh!